Tervetuloa Turha edes yrittää podcastin pariin. Mun nimi on Samuli Salonen. Mä oon Talentpiillä toimitusjohtajana yrittäjänä ja tässä podcastissa mä jaan mahdollisimman avoimesti yrittäjyyteen liittyviä juttuja. Jos et hei vielä seuraa podcastia, nappaa ihmeessä seurantaan ja heitä viien tähän arvostelu tulee, niin monet muutkin pääsee kuuleen tätä podcastia. Tämän päivän aiheena on aihe, mitä monet on toivonut, ja se liittyy Mokiin. Ja se, missä näkökulmasta mä katon Mokia tässä jaksossa, on se, että jos mä voisin palata nyt noin puolitoista vuotta taaksepäin siihen hetkeen, kun TalentPi perustettiin, niin mitä asioita mä tekisin eri tavalla? Ja niitä asioita on tosi paljon rehellisesti. Mutta tässä jaksossa mä käyn lävitte ehkä semmoiset kaikista isoimmat, mitä itellä tuli mieleen. Asia numero yksi on meidän omat palkkaukset. Totenkin hauska, me ollaan rekrytointitoimisto, autetaan asiakkaita löytämään parhaita mahdollisia osaajia, mutta niin se taitaa olla, että suutarin lapsella ei ole aina kenkiä. Me on tässä vuosien, vuosien puolentoista vuoden aikana äh, ihmisiä, ja palkatuista ihmisistä itse kolme on lähtenyt pois. Ja isoin syy, miksi ihmiset on lähtenyt pois, on tietyllä tapaa se, että odotukset ei ole ollut kunnossa puolin toisin, mitä on tarvittu, ja sitten se on kenties tuonut haasteita performointiin liittyen, meidän puolta odotuksiin. Ihmisillä ei ollut niin hyvä olla, mitä pitäisi olla, että kannattaisi jatkaa hommissa. Ja tämä on maksanut rehellisesti tosi, tosi paljon rahaa meille. Se, että joku ihminen on ollut vaikka 3, 4, 5, 6 kuukautta lähtenyt sen jälkeen, niin just kun ihminen on periaatteessa pääsemässä vauhtiin, on maksettu kuitenkin palkkoja, useita kymppitonneja, niin sit ihminen lähtee. Se, mikä on ehkä itsellä ollut tämmöinen isoin oivallus tähän liittyen, liittyy siihen, että minkälaisia ihmisiä me tarvitaan. Ja mä oon ehkä oivaltanut kaksi isoa juttua tässä. Yksi, mä oon oivaltanut sen, että kun me ollaan startuppi, me ollaan kasvamassa, niin me tarvitaan tietynlaisia ihmisiä. On jopa jatkuva kiire, on jatkuva tarve priorisoida asioita, ja se ei yksinkertaisesti ympäristönä sovi kaikille. Mutta sitten toinen ymmärrys ja oivallus, mikä itselle on tullut, on jopa tullut asiakastyöhön liittyen. Mä muistan, kun me aloitettiin, ja me rekrytoidaan ennen kaikkea rekrytoijia ja employer branding strategia meidän omaan tiimiin, jotka sitten auttaa asiakasta näissä hommissa, mä ajattelin alkuun, että sillä olisi tosi iso merkitys, että kuinka hyvä rekrytoija ihminen on, kuinka hyvä employer branding tyyppi ihminen on, ja mä oon vähän muuttanut mielipidettä siitä. Mä edelleen ajattelen, että se on tärkeää, mutta mä ajattelen tätä nykyään, että merkittävästi tärkeämpää on nyt se, että kuinka hyvä sä oot asiakkuuksien johtamisessa. Tuo on tosi tosi paljon hyviä rekrytointi toimistoi hyviä rekrytoijia, mutta mä uskon, että yksi isoimpia kilpailuetuja on se, että me voidaan johtaa asiakasta tosi systemaattisesti, kommunikoida hyvin ja itse asiassa me tarvitaan hyviä konsultteja, me tarvitaan hyviä muutosjohtajia, jotka pystyy viemään näitä asiakkuuksia jatkuvasti eteenpäin. Niin tämä on moka numero yksi. Väärien ihmisten palkkaaminen väärään tarpeeseen. Numero Kaksi asiaa, minkä mä tekisin toisin. Jos voisin palata, niin mä en laittaisi yritys pystyä mun puolison Saaran kanssa. Tuo on tosi mielenkiintoinen aihe. Mä sanoisin, että me ollaan kehitytty tosi tosi paljon, opittu paljon kommunikaatiosta. Asiat menee isossa kuvassa hyvin, mutta samaan aikaan sen kyllä huomaa, että sillä on vaikutusta sekä duunissa että parisuhteessa, ja ehkä se, mitä kautta se niin kun näkyy kaikista eniten on esimerkiksi se, että jos duunissa on yhtään kiivaampia keskusteluita, se niin on tosi vaikea käydä niitä keskusteluja täysin normaalisti, kun teillä on myös parisuhde, ja sitten taas duunipuolella, anteeksi, tuota, sitten taas parisuhdepuolella, niin välillä helposti saattaa mennä siihen, että vapaa-ajalla juttelee vaikka, työjutuissa ja sit sitä kautta ei pääse palautuun kunnolla. Ja samaan aikaan mä, mä oon tosi sitoutunut se, sekä parisuhteeseen että siihen, että me saadaan talenttiin vietyä sinne, minne me halutaan seuraavien vuosien aikana. Mä uskon, että me onnistutaan siinä. Mutta jos voisin mennä takaisin alkuun, niin päättäisin eri tavalla. Me keskusteltiin tästä aiheesta tosi tosi paljon silloin kun tota, lähdettiin pistämään firmaa pystyä, että mitä haasteita se tuo, jopa ne haasteet oli tiedossa, mutta kyllä ne on ollut isompi, mitä on ajatellut. Ja itse just käytiin keskustelua, kun mä tähän jaksoon valmistauduin ja kerroin Saaralle, että mistä kaikista aiheista mä aion, aion, puhua, niin kyllä me molemmat oltiin sitä mieltä, että kunhan tämä talent saadaan tästä alta pois, niin sanotaan, se kasvatettuu siihen pisteeseen, mihin halutaan, niin ei me kyllä lähetä enää ikinä yhdessä yrittäjäksi samaan yritykseen Saaran kanssa. Asia numero kolme, mitä mä tekisin eri tavalla, jos mä voisin palata alkuun, liittyy itse meidän myyntimalliin. Toi on jännä, koska me onnistu tosi hyvin brändin rakentamisessa. Ja se on asia, missä me on todella, todella. Ylpeä. Ja se on se, mikä toimii. Meillä edelleen tänäkin päivänä isoin osa asiakkuuksista tulee inbounden kautta. He on seurannut meidän juttuja sosiaalisessa mediassa ja sitten päättää laittaa meille viestiä. Mutta jos voisin palata, mä lähtisin rakentamaan voimakkaampaa outbound-myyntikonetta jo merkittävästi aikaisemmin. Mä vaan uskon, että sitä kautta me oltaisiin voitu kasvaa kovempaa tässä markkinatilanteessa ja me oltaisiin vielä paremmin trakilla meneen kohti niitä meidän omia tavoitteita. Ja nyt musta tuntuu, että sen on oivaltanut. Ja ehkä missä tämä myös tulee, niin mulla on tullut yllätyksenä se, että kuinka nopeasti mun oma pöytä toimarina on täyttynyt muista asioista. Koska alussa oli jopa se idea, että mä voin itse tehdä myyntiä paljon, voin käyttää aikaa myös markkinointiin paljon, mutta nyt tulee jatkuvasti erilaisia kierrepalloja, mitä pitää olla ratkomassa, ja sitä kautta huomaa, että se aika, mitä on itsellä käytettävissä myyntiin, on merkittävästi pienempi koko ajan. Samaan aikaan me on meidän asiantuntijoiden kanssa tehty jonkin verran outbound-myyntiä, mutta ei sillä tasolla, millä mun mielestä olisi pitänyt, jos voisi palata alkuun. Me just myös tehtiin päätös meidän ensimmäisen myyjän palkkaamisesta tähän aiheeseen liittyen ihan siitä syystä, että ollaan jopa huomattu, että tuota, tuosta todennäköisesti tulee meidän yksi isoimpia kasvun pullonkauloja tulevina vuosina, eli nyt ollaan reagoitu siihen, mutta jos voisi palata alkuun, niin alkaisin aikaisemmassa vaiheessa tekeen voimakkaammin outbound-myyntiä. Asia numero neljä, mitä mä tekisin eri tavalla, jos voisin palata alkuun, olisi se, että mä tekisin vielä enemmän asiakastutkimusta. Me tehtiin jonkin verran asiakastutkimusta ja puhuttiin asiakkaiden kanssa siitä, että mitä haasteita tällä talent alalla on, mitä mieltä he on eri toimijoista, mutta me ei tehty sitä tarpeeksi syvällisesti ja musta tuntuu, että sitä kautta me on tehty paljon mokia, asiakastyössä ja me ei ole välttämättä ymmärretty ihan täysin äh, niitä ongelmia, mitä asiakkailla on. Ja nyt tässä viimeisen puolentoista vuoden aikana, kun mä oon tekemään asiakkaiden kanssa hommia, niin mä oon opittu tosi paljon niistä ja sitä kautta päästy kehittämään meitä, meidän palveluita oikeaan suuntaan. Mutta jos me ollaan ihan tehty enemmän asiakastutkimusta, mä uskon, että me oltaisiin tosi tosi paljon äh, pidemmällä tällä hetkellä. Ja tätä asiakastutkimusta itse voi viedä vähän pidemmälle vielä. Ja mitä mä tarkoitan tällä on se, että jos mietin meidän työntekijöitä ja meidän ihmisiä, niin mä uskon, että me voitaisiin palvella meidän asiakkaita tänäkin päivänä merkittävästi paremmin, jos meidän ihmiset ymmärtäisivät meidän asiakkaita vielä paremmin. Ymmärtäisivät, minkälaisia haasteita heillä on bisneksessä. Ymmärtäisivät vielä paremmin niitä odotuksia, mitä asiakkaalla on. Toi on jännä, koska isossa kuvassa mä uskon, että meidän asiantuntijat ymmärtää, että mitä asiakkaat odottaa, mutta sitten samaan aikaan mä uskon, että on tosi tosi paljon vielä kehitettävää. Yksi mun omi kysymyksiä, mitä mä oon viime aikoina kysynyt monilta omilta asiakkailta, on se, että ootko saanut meiltä sen, mitä oot odottanut? Ja toi on mun mielestä paljon parempi kysymys kuin se, että onko sulla jotain palautetta meille vaan mieluummin kysyä, että ootko saanut sen, mitä oot odottanut, ja joka kerta asiakkaiden kanssa tulee tosi tosi hyvät keskustelut näistä, ja heti jos asiakas ei ole saanut, mitä hän on odottanut, asiakas sanoo, on helppo tehdä korjausliikettä ja päästä oikeaan suuntaan. Mutta näin se on, olisi pitänyt vielä vielä enemmän jutella asiakkaiden kanssa, ymmärtää heidän ongelmiaan, ja sitä kautta asiat olisi todennäköisesti mennyt vielä paljon paremmin. Asia numero viisi, minkä mä tekisin eri lailla, on fokukseen liittyvät asiat. Tämän vaiheen firmassa se on ihan törkeästi asioita, mitä sä voisit olla tekemässä. Siellä on brändin rakennusta, myynti, saitti, fina juttuja, operatiivisia juttuja, asiakastyötä, kaikkea kaikkea mahdollista. Se virhe, mikä mun mielestä ollaan tehty, on se, että mun on sinkoiltu vähän liian paljon moniin juttuihin. Ja kun se joudut siihen sinkoilumoodiin, niin sulla käy helposti se, että mikään asia ei edisty oikein kunnolla. Ja musta tuntuu, että me huomattiin tämä isosti esimerkiksi viime syksy, kun me työstettiin meidän prosesseja, niin meillä oli niin monia muitakin asioita pöydällä, että sit se niin kun edistyminen vaan kesti ja kesti ja kesti, ja me ei oikein päästy sinne pisteeseen, minne me oltaisiin haluttu mennä. Ja tässä me tullaan niin kuin tämmöiseen asiaan myös yrittäjänä, että me halutaan, että meillä on olo, että me ollaan saavutettu jotain, ja samaan aikaan me usein saavutetaan asioita, millä välttämättä ei ole oikeasti kaikista isointa merkitystä. Ja tämä on, on jännä, koska tämä on, on kivuliasta katsoa ja puhua näistä aiheista, mutta jos mä otan vaikka esimerkin, niin me tehtiin uusi verkkosivu justiinsa ja lanseerattiin se. Jos haluat käydä kurkkaa, niin käy kattoon talet.bi.io ja heitä ihmeessä palautet tulee mulle. Mutta mietin, että onko se oikein semmoista niinku, muka kiireellistä työtä, mitä pitää tehdä. Meillä oli hyvä verkkosivu. Toki jo nähtiin siellä paljon kehityttävää ja sen takia me sitä uusittiin, mutta oliko se järkevää ottaa tuommoinen projekti tässä kohtaa? Oliko se kaikista tärkeintä? jos me ollaan huomattu, että meillä on muita merkittävästi tärkeämpiä asioita, mitkä pitäisi saada maaliin. Eli se on vielä voimakkaampaa niin ei-sanomista jopa tärkeillekin asioille. Ja sehän on tosi vaikeaa, koska me käytiin just esimerkiksi keskustelua tämän viikon maanantaina meidän johtoryhmä siitä, että miten priorisoida eri asioita. Ja että välillä tuntuu, että me tulee kahta erilaista viestiä. Et mulla tulee vaikka viestiä tuota, meidän ihmisille, että samaan aikaan, hei, tehokkuus on tosi tärkeää, pitää varmistaa, että kannattavuus on hyvällä tasolla, meillä ei voi olla turhia palvereita, mutta sitten samaan aikaan tulee välillä että hei, meidän pitäisi puhua meidän visiosta ja missiosta enemmän, jotta jengi on kartalla siitä. Niin meillä on välillä tämmöisiä ikään kuin ristiriitaisia asioita, mutta loppujen lopuksi se vaatii tosi kovaa fokus, se vaatii tosi kovaa priorisointia, se vaatii tosi kovia valintoja siitä, että mihin me käydetään aikaa ja mihin me ei käydetä aikaa. Ja kyllä me käytetty turhiin projekteihin aikaa, mihin todennäköisesti ei olisi ollut fiksua käyttää siinä hetkessä aikaa. Joten kannustan sua sanon rohkeasti asioille ei ja älä täytä työpöytää turhilla jutulla, vaan mieti, mikä on ihan oikeasti se juttu, mitä sun pitäisi tehdä. Ja aika monelle yrittäjälle se on myynti. Sun pitäisi priorisoida enemmän ja enemmän aikaa myynnin tekemiseen. Asia numero kuusi, minkä mä tekisin eri tavalla. Mä ottaisin oman toimiston heti alusta alkaen. Ja nyt on jännä. Täytyy sanoa, että on tosi jännä, koska mä oon tosi tosi paljon puhunut julkisestikin siitä, minkä takia etätyö on hyvästä, minkä takia me ollaan haluttu rakentaa kulttuuri, missä voi tehdä hommat mistä tahansa. Ja mä edelleen sitä mieltä, että mä haluan tarjota ihmisille sen mahdollisuuden, että tee hommat mistä tahansa. Se on yksi syy, miksi Talentpita-aikana perustettiin, oli se, että mä itse tykkäsin siitä, mä halusin rakentaa semmoisen firman, missä mulla on mahdollisuus tehdä se, ja missä muilla on mahdollisuus tehdä sitä samaa. Ja mitä enemmän mä ajattelen, niin mä alan silti tulla siihen ajatukseen, että toimisto alusta alkaen olisi ollut hyvä idea. Ja siinä on oikeastaan kaksi syytä, miksi mä ajattelen näin. Yksi. Startup-matka varsinkin alussa on rehellisesti tosi tosi rankka. On paljon duunia, on paljon priorisoitavaa, on kova syke tehdä hommia. Ja, ja vaikka samaan aikaan hima himatoimissa, missä mä nytkin nauhoitan tätä jaksoa, niin on hyvä fokus usein, mutta se käy vähän yksinäiseksi. Sä oot siinä koneella ja sä teet hommia itse. Joo, toki sulla on Google hangouts ja porukan kanssa, mutta se käy pitkässä juoksussa aika raskaaksi. Ja mä uskon tietyllä tapaa se, että kun hommia tehtäisiin yhdessä samasta paikasta, niin se olisi jotenkin kevyempää tietyllä tapaa. Yhdessä tehdä niitä haastavia juttuja. Ja sitten toinen asia, miksi mä oon tullut siihen tulokseen, että mä hommaisin toimiston ehkä päivästä yksi alkaen, on se, että mä olen huomannut kommunikaatioon liittyvissä asioissa ennen kaikkea, kun me mietitään tapoja tehdä asiakastyötä, mihin suuntaan me ollaan viemässä niin kuin tätä talenttitekemistä, niin se olisi vaan tosi tosi paljon helpompaa, kun olisi ikään kuin enemmän yhteistä aikaa samaan aikaan kyllä meilläkin on niinku viikoittain yhteisiä sessioita, missä me tehdään hommia yhdessä, mutta tietyllä tapaa ne ei kuitenkaan korvaa sitä yhteistä keskustelua, mikä sitten ehkä niin, niin sanotusti toimiston kahvipöydässä tapahtus. Ja mä uskon silti täysin, että firman voi kasvattaa ilman toimistoa täysin etänä, mutta kyllä mä jotenkin on tullut siihen tulokseen, että alkuvaiheessa että olisi joku yhteinen paikka, mihin mennä, missä tehdä hommi olisi kiva. Ja täytyy sanoa, että mä ootan nyt vaikka tulevaa kesää tosi innolla, kun ollaan koko porukka Suomessa, kenties jonkinlainen kesätoimisto, missä tehdään hommia yhdessä, niin täytyy sanoa, että mä ootan sitä, ja mä uskon, että sillä on itse tosi hyviä vaikutuksia meidän tekemiseen. Asia numero seitsemän, mitä mä tekisin eri tavalla, on kommunikaatio mä keskittyisin strategiseen ylikommunikaatioon johtajana ja mä kommunikoisin todella, todella, todella paljon enemmän asioista jatkuvasti. Tämä on asia, mistä on saanut palautetta ihan tosi, tosi monta kertaa, että vois paremmin ja enemmän kertoa asioista ihmisille. Ja sitten siis se miettii, että no miksi sitä ei ole tehnyt tarpeeksi, niin joo, varmaan kiireen keskellä unohtunut, mutta ehkä ennen kaikkea se tulee siihen, että sulla on tämmöinen sokeepiste, kun sä oot niiden tiettyjen teemojen parissa koko ajan, ja sitten kun sä kerrot niitä kerran ihmisille, sä jotenkin ajattelet, että no ihmiset muistaa kyllä, mutta ei ihmiset muista, kun he ei itse niinku työskentele niiden teemojen parissa, eli sun pitää olla jatkuvasti kommunikoimassa niistä asioista. Ja Kommunikaatiossa rehellisesti niin on mokannut aivan törkeen, törkeen paljon ja mä uskon, että matka olisi ollut aika paljon helpompi, kun olisi osannut kommunikoida alusta alkaen hyvin. Mä sanoisin, en mä vieläkään hyvä siinä on, mutta on mä merkittävästi parempi, mitä oli silloin, kun lähti liikenteeseen. Mutta ehkä niin kuin pari asiaa, mitä mä niin kuin vinkkinä antaisin, on tietyllä tapaa. Ensinnäkin se just, että Kommunikoit tarpeeksi. Lähtökohtaisesti ikinä ei voi kommunikoida liikaa, kun me puhutaan niin kuin sisäisestä viestinnästä. Tai varmasti voi, mutta siinä on niin kuin aika pitkä matka monilla. Sitten toinen, minkä mä oon oivaltanut, on tietyllä tapaa, että kuten Simon Sinek kirjassaan kirjoittaa Start with Why, niin käydä sitä miksi-kysymystä tietyllä tapaa siinä, kun sä kommunikoit ihmisille asioita. Eli miksi me ollaan jotain tekemässä tai miksi joku asia on tärkeetä, niin se on ihan super tärkeä oppi. Ja kolmantena mä sanoin että tämmöinen niin kuin toistaminen, eli oikeasti ihmiset ei muista varsinkin tärkeitä asioita, niin niitä on hyvä kerrata uudestaan ja uudestaan. Ja ehkä mulla on nykyään niin kuin kaksi asiaa, mihin mä keskityn itse tosi paljon kommunikaatiossa, missä on aikaisemmin mokannut. Yksi on päätöksentekoon liittyvä kommunikaatio. Ja mitä mä tällä tarkoitan on se, että mä oon itse huomannut, että teosta on tulossa pullonkaulavien bisnekselle. Ja mitä mä tarkoitan tällä on se, että usein monet päätökset tulee mulle, mikä on toki normaalia, kun me ollaan vielä pieni porukka tässä kohtaa. Ihmiset haluaa kysyä varmistusta niin sanotusti ylempää. Mutta mä yritän aina kannustaa meidän ihmisiä tekemään itse päätöksiä, ja se oli semmoinen asia, mikä on kommunikaatiolla aika kivasti korjattavissa. Eli kun mä teen vaikka itse päätöksiä, mä pyrin kommunikoimaan, miksi mä tein sen päätöksen siten, kuten mä tein, mitä mä ajattelin siellä taustalla. Ja sama, jos joku toinen tekee päätöksen, niin jopa pyritään niistäkin kommunikoimaan, että hei, tuli tämmöinen juttu, tämä ihminen teki päätöksen, tämän pohjalta me tehtiin se kyseinen päätös. Ja sitten toinen, mitä mä oon alkanut tekemään merkittävästi enemmän kommunikaatiossa, on tietyllä tapaa tämmöinen Esimerkkien jakaminen niistä asioista, mitä mä haluan nähdä enemmän toimarina. Ja Tässä me tullaan vaikka siihen, että me on puhuttu viime aikoina tosi paljon viestinnän tärkeydestä asiakastyössä. Niin tietysti heti kun mä näen, että joku ihminen tekee sitä tosi onnistuneesti, niin mä nappaan jonkun screenshotin jaan ja sen meidän Slackin, ää, tota, kehukanavalle ja näytän, että hei, hyvä duuni, Sami tai hyvä duuni, ja tämän asian suhteen, eli tähän liittyvä kommunikointi. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kommunikointi varsinkin etäympäristössä niin on vaikea, vaikea, vaikea laji ja siinä on, siinä on mokattu kyllä ihan tosi, tosi huolella. Numero kahdeksan. Mä en operatiivista johtajaa meille. Nyt kun tämä jakso tulee ulos, niin oot saattanut kenties jo somesta lukeekin uutiset siitä, että sovittiin meidän operatiivisen johtajan Jessen kanssa, että hommat ei jatku talentillä enää. Ja tämä menee siihen, mitä mä aikaisemmin juttelin, siitä palkkauksiin liittyvissä jutuissa, ja mitä firma oikeasti tarvii, mitkä on odotukset eri rooleihin ja muihin. Ja täytyy sanoa, että siinä mokattiin paljon, mutta kyllä me siinäkin, niin kun nyt jos menen vielä taaksepäin siihen hetkeen, kun me tehtiin sitä päätöstä, että miten se palkkaus tapahtui, niin me ei oltu päätetty alun perin, että me palkataan CEOta. Tuli hyvä tyyppi vastaan, kuka etti duuni, ja et me rakennettiin ikään kuin sen pohjalta kyseistä roolia. Ja sama aikaan mä uskon, että firmojen kannattaa tehdä myös sitä, eli kun tulee hyvä tyyppi, niin miettii, että voisiko löytyä organisaatiosta joku palanen. Mutta kyllä mä uskon, että siinä me mokattiin isosti organisaationa siinä, että mitä me tarvittiin organisaatioon myöskin, ja sillä oli jopa ehkä iso vaikutus siihen, että miksi hommat sitten loppujen lopuksi ei toiminut, ja profiilimäärittelyssä varmaan siinä on loppujen lopuksi kyse. Eli mikä on firman tarve, millaista osaamista firma tarvii, tarveiko firma oikeasti sitä, ja siinä mä uskon, että me sokeuduttiin, ja jälleen se oli kallis oppiraha, Ihan sairaasti hyviä oppeja puolin toisiin. Ja mä puolin toisin kiitollinen olo koko matkas, mikä tehtiin yhdessä. Mutta tota, kyllä, täytyy sanoa, että aiheuttaa harmaita hiuksia paljon ja haasteita asiakkuuksiin liittyen, kun niitä sitten uudelleen järjestellään ja muuta. Mutta tota, toi on yksi, yksi varmaan isoimpia mokiin, mitä on tapahtunut, tapahtunut, että ei odotukset. Odotukset puolin puolin toisin kohdan. No sitten asia numero yhdeksän, mitä mä tekisin eri lailla, on se, että mä meidän porukkaa tosi tosi paljon enemmän myyntiin ja bisnekseen liittyen. Meidän kaikki tekijät on tosi kovia äh, talentalan ammattilaisia, mutta sitten mä uskon, että meillä on ihan törkeästi otettavaa myyntiin liittyen ja bisnesymmärrykseen liittyen. Niitä asioita mä tekisin merkittävästi, merkittävästi enemmän. Mä opin itse viime duudipaikassa, missä mä olin, että siitä on tosi, tosi iso arvo. Ja mä muistan, että mä silloin että hei, tätä pitää tehdä itse, mutta jostain syystä se on jäänyt vähän liikaa. Ja miksi tämä on sitten niin tärkeä? Niin kaksi syytä. Ensimmäisenä toi myynti, niin Mä väitän, että meillä on jäänyt tosi tosi paljon yksinkertaisesti niin rahaa pöydälle ottamatta sillä, että me ei ole osattu tehdä lisämyyntiä. Ollut semmoisia keissejä, missä asiakas on tarvinnut apua ja me ei ole tarjottu apua. On ollut jopa semmoisia, missä asiakas on ilmaissut, että asiakas tarvii apua, mutta me ei ole jostain syystä tehty tarjousta. Ja on eri syitä taustalla. Siellä on osaamiseen liittyviä juttuja, siellä on kiirettä, siellä on pelkoa siitä, että hei, jos mä en myynyt lisää, niin joudunko mä itse tekee se, onko mä sitten vieläkin kiireellisempi, mutta toi on semmoinen asia, missä mä näen, että mä oon myynnin johtamisessa epäonnistunut tosi isosti, ja se on maksanut, maksanut rehellisesti firmalle tosi tosi paljon rahaa myös kanssa, niin tohon mä kyllä keskittyisin, ja sitten jopa toi toinen puoli, bisneksen ymmärtäminen, sen kouluttaminen, mä uskon, että se menee myös tuohon lisämyyntiin, tietyssä mielessä, eli jos meidän ihmiset osais vielä paremmin ymmärtää, mitä asiakkaalla tapahtuu siellä bisnespuolella, niin olisi niin paljon helpompi tehdä lisämyyntiä. Plus sitten myös se niin kuin asiakastyö itsessään, että mitä paremmin me pystytään ikään kuin yhdistämään se meidän työ siihen asiakkaan bisnekseen ja asiakkaan bisneksien tavoitteisiin, niin sitä paremmin me voidaan palvella asiakkaita. Ja mä en missään nimessä sano, että me ollaan huonolla tasolla siellä, mä uskon, että me ollaan niin kuin merkittävästi keskiverto ja paremmalla tasolla jo, mutta samaan aikaan mennään tuo niin paljon otettavaa, että mua harmittaa, että mä en ole saanut jalkautettua sitä sillä tasolla, mitä pitäisi. Asia numero kymmenen, mitä mä tekisin eri lailla, on se, että mä vahvemmin roolia meidän asiakastyössä. Meillä on aika selkeä jako ollut tähän mennessä, että miten meidän foundereiden työ jakaantuu. Ja käytännössä miten se on mennyt on se, että mä oon vastannut niin sanotusti myynti, markkinointi, operatiivinen ja finapuolen jutut. Siiri on vastannut employer branding jutuista ja Saara on vastannut rekrytointijutuista. Ja nyt jos voisin mennä takaisin alkuun, mä ottaisin enemmän koppia myös tuolta asiakastyöjutusta. Ja se on ehkä pari puolta, mitä mä tekisin eri tavalla. Yksi, mä tekisin puhtaa itse, itse enemmän asiakasprojekteja. Mä tein alkuun sen päätöksen, että mä en varsinaisesti kosket sinne ja mä en tee niitä, mutta nyt jälkikäteen, kun mä oon hypännyt muutamiin mukaan, niin se on kyllä auttanut mua kasvattaa merkittävästi mun ymmärrystä siitä, että mitä me asiantuntijat tekee, miltä heidän arki näyttää. Mä uskon, että sitä kautta voi olla merkittävästi parempi johtaja. Mutta sitten samaan aikaan se on antanut tosi hyvää ymmärrystä meidän asiakkaista, asiakkaiden haasteista. Ja sitä kautta mä uskon jälleen, että mä voin entis paremmin tehdä muun mm. muassa myyntityötä. Mutta sitten se, mistä mä uskon, että olisi pitänyt ottaa tosi tosi paljon enemmän roolia, on jopa meidän prosessit ja jopa yhteinen tapa tehdä asiakastyötä, mikä on se talenttiin tapa siinä. Ja siinä me ei ole onnistuttu sillä tasolla millä me ei olisi pitänyt. Tämä on tosi jännä kysymys. Samaan aikaan voisi sanoa, että Siiri ja Saara ei ole onnistunut siellä, miten me olen halunnut, mutta se olisi mun mielestä hölmöjohtajuutta. Mä uskon, että loppujen lopuksi vastuu, vastuu on mulla. Me ei ole saanut tarpeeksi tarkasti viestittyä heille odotuksia. Me ei ole pystynyt tukemaan heitä tarpeeksi hyvin siinä. Heillä on ollut paljon asiakastyötä, ei välttämättä aikaa siihen. Niin Mun olisi pitänyt ottautua enemmän sinne, tukea heitä paremmin, varmasti auttaa, varmasti ottaa enemmän johtajuutta siitä. Ja se on johtanut siihen, että meillä on ollut muutamia asiakaskeissejä, missä asiakkaat eivät ole tyytyväisiä. Meillä on ollut tosi erilaisia tapoja tehdä asiakastyötä. Se on toki niin kuin alkuun normaalia, mutta meillä on tavoitteena kasvattaa iso bisnes, skaalautuva bisnes. Meillä täytyy olla jopa yhtenäiset työskentelytavat. Asiakkaat saa sitä saa, niin kuin taattua, <tallistua> talenttia, laatu ihan sama kenen kanssa ne tekee hommia. Ja tuo ollaan epäonnistuttu isosti. Nyt homma on menossa oikeaan suuntaan, mun mielestä me ollaan saatu tosi kivoja edistysaskeleita ja onnistumisia siellä, mutta tuolla ehdottomasti oltaisiin voitu onnistua merkittävästi paremmin. vielä viimeisenä, numero 11. Tämä on varmaan yksi tärkeimpi, mutta mä näyttäisin enemmän tunteita johtajana. Mä oon aina ajatellut, että mä oon asiajohtaja, mä oon numerojohtaja ja siellä on mun vahvuudet. Ja edelleen mä uskon, että mun vahvuudet on, on, siellä, mutta mä uskon, että meidän kaltainen business tarvii ihmisjohtajaa, tunnejohtajaa. Ja jos voisin palata alkuun, niin mä opiskelisin sitä aihetta merkittävästi enemmän. Mä kokeilisin käyttää työkalua ikään kuin sieltä puolelta merkittävästi enemmän. Tämä on aihe, mitä mä oon tosi paljon viime aikoina. Oman psykologin kanssa ollaan käyty läpi ihmisten erilaisuuksia ja miten johtajana voi johtaa erilaisia ihmisiä tai muuta, ja miten sä voit olla johtajana haavoittuva, ja tarviiko sun olla kova, ja tarviiko olla aina positiivinen, vai voiko se puhua myös ääneen siitä, että on paskapäivä, tai joku jännittää, tai joku stressaa. Ja... Mä oon jotenkin itse ajatellut tosi pitkään, että sun pitäisi olla johtajana se niinku valonkantaja, ja kuka luo sitä visioa, ja vie kohti sinne, ja Usko kaikkeen, kun kukaan muu ei usko, ja mä edelleen uskon, että noin se varmaan osittain pitää olla, mutta ehkä tämmöinen herkkyys ja pehmeys on aihe, mikä on tullut itselle oivalluksena, ja nyt kun sit on viime aikoina alkanut käyttää enemmän johtajuutta, jos vaikka puhun omista tunteista, niin sitä alkaa saamaan positiivista palautetta ainakin meidän jengiltä, että hei kiva kun puhuit tunteista, kiva, kiva kuulla, että säkään säkin olet normaali kuolevainen ja sullakin on äh, tunteita. Ja sitten ehkä tämä menee myös siihen, että kun meidän ihmiset puhuu jostain haasteista, mä oon ennen ollut tosi ratkaisukeskeinen, edelleen on tosi paljon, mutta mä oon yrittänyt päästä pois siitä, että kun mulle puhutaan jostain asiasta, niin mun primäärivastaus ei olisi vastata ratkaisulla, vaan itse kuunnella sitä ihmisen tunnetta ja vastata siihen tunteella. Ja usein, jos mä mietin, niin ei meidän ihmiset tarvitse ratkaisuja. He haluaa, että joku kuulee heidät, joku ehkä hetken murehtii heidän kanssa sitä asiaa, ja sitten noustaan yhdessä siellä ja aletaan tekemään. Ja ehkä tämmöinen tosi niin kuin yksinkertainen johtamisen väline voi olla myös se, että sä voit kysyä, että kun joku sanoo jotain, niin että hei, mitä sä toivot? Toivotko ratkaisua vai toivotko, että tunteillaan yhdessä aiheen tiimuilta? Mut Kyllä täytyy sanoa, että tässä on ihmisjohtajan tullut, niin opittuu paljon, mokattuu paljon. Ja kyllä se niin kuin loppujen lopuksi on semmoinen aihe, missä mä uskon, että tulevaisuudessakin tullaan mokaan tosi paljon ja oppiin tosi paljon. Mutta tässä oikeastaan 11 mokaa, 11 asiaa, mitä mä tekisin eri lailla, jos voisi mennä alkuun. Alkuun ei voi mennä. Ehkä ne oppeja, mitä voi seuraavaan yritykseen ottaa mukaan ehkä ne oppeja, mitä sä voit ottaa mukaan, jos sä oot lähdössä yrittäjäksi. Mutta mokista huolimatta tämä matka on ollut kiva, tämä matka on ollut hyvä. Jossain meidän helmikuun liikevaihtonumerot tehtiin ylivoimaisesti meidän isoin liikevaihto tähän mennessä. Eli vaikka on mokia tapahtunut, niin kunhan niissä nousee ylös ja oppii ja menee kohti seuraavaa, niin kaikki, kaikki menee varmasti hyvin. Kiitos, he, kun kuuntelit jakson jos tykkäsit, arvostaisin tosi paljon, jos heidät arvostelun ja nappaat podcastin seurantaa ja laita ihmeessä jakoon sun tutuille, jos tiedät, että on joku, kuka voisi tykätä näistä aiheista. Kiitos. Moi moi.